Moi! Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään videon nimi on Make Up. Mä tässä videossa mä oon tämmönen meikkipussi. Mä sain tän kerran tuliaiseksi tuolta Kreikasta, mut mä en oo koskaan nyt Kreikassa. Mä sain tän tuliaiseksi mun äidä, mutta tää on mulla aika kauan. Mä valitsin mulle meikkää, mutta mä sen myönnän kyllä, että mä en oo hyvä meikkaamaan. Mun sisko on paljon parempi, koska mun sisko on kosmetologi ja parturikampaaja. Ja hänellä on oma yritys. Mä voisin vaikka laittaa... Mulla on... lempihuulipuna. Mä voisin laittaa tätä. Ja mun on pakko myöntää, että mä kerran katoin mulla on telkkari ja siinä on netti ja kaikki nää. Niin siellä oli semmonen todella pitkä meikkivideo. Siinä puhuttiin englantia ja ei se haittaa, mutta se oli tosi hyvä. Siinä oli semmoinen yksi semmoinen huulipunakohta, missä oli tämän näköinen huulipuna näkyy tämmöinen vaaleanpunainen. Niin mä just muistan sen kohan, kun siinä näytettiin tätä, niin mä menin ostamaan kaupasta. Sittarista mä etsin tän tyylisen huulipunan ihan saman näköisen, joten tää ihan paras huulipunani. Joten mä laitan ekana tätä. Näkyy ehkä vähän huonosti, mutta tossa on väriä. Sitten ootas. Sitten mulla on mulla on Christina Aguileran hajuvettä, naisen James Bond hajuvettä ja sitten mulla on aika lailla hajuvesiä. Siis mulla oli Rihannan hajuvettä ja Shakiran hajuvettä. Mutta ne loppu tästä kaupasta joku päivä lisää. Ja mulla on tosi paljon. Mulla on 8 luomiväriä. Niin tää sininen on mun lemppari, joten mä voisin laittaa sitten.
Joo. Sitten mä voisin vähän... Ja mikä parasta, keikka onnistuu. Sain sovittua, että mä saan uuden keikan, jossa mä kerron siitä mun uudesta käärmekotielokuvasta. Ja mä näytin siinä yhdessä videossa mun ne asut ja millä mä esiinnyin sillä mikrofonilla. Se mikrofoni on muuten mun oma. Ootas. Eli... silmiä ruskeaa. No onks näitä muitakin? Ota katsomas. Mä voisin tähän laittaa tällaista mustaa. Mä en nyt laita luomiväriä, vaikka mä tykkään niistäkin. Moi!